kultanalainen vakiini osaa laskee, silmät kiinni ja molemmat kädet housun taskussa, sodimillaan 11. Miespuolinen morsiusneito on Kaapo. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Näin on. Liikkeellä laukku numero 3 Kirvin. Numero 2 Tafti lainauttaa kärkipaikan. Aika-aatu seuraa sitä Mikko Valtonen, Seppo Sarkola. Näin kierros takana päin. Mennään aikaan 31.0. Lähdetään ensimmäiselle kierrokselle ja kärkipaikalla on numero 5 Säihkeen Säpinä. Säihkeen Säpinä johtaa. Taftilainen seuraa johtohevosta.